tarpeeksi maksalaatikkoa. Niin. Hei, tää on hyvä. Joo. Mikä tää oli? Niin. Tää vähän lakritsalt tuoksuu hiukan. Mikä sovittu? Ja tää on venäläinen rakuuna, toi on oregano, tuolla on iisoppia. Tää on joku orakas. Joo. Orakas ja on vaalea orakas. Se on vielä oikeastaan niinku, se on ihan tommonen. Ruskoorakas, se ei ole niin hyvä kuin toi vaalea orakas. On sun lampaan kääpää. Mikä? Varsin herkullinen, paistettuna. Sitten kun laitat sen pannulle, niin se muuttuu keltaiseksi, mutta jos sulla on typäskääpä on sitten semmoinen, että kun laitat sen pannulle, niin siitä tulee punertava. Ja se näkee ja kyllä alapuolelta, se ei ole se hyvä on punertava vähän, tällä kun katsoo alapuolelta. Tämä on ihan valkoinen. Ihan vaalea. Joo. No, mistä tuota lampaankääpää löytyy? Paitsi metsästä, mutta... Metsästä. Kuusi metsästä. Oikein synkästä kuusi metsästä. Ja tosi paljon niitä on. Joo, sitten kun niitä löytyy, niin niitä löytyy niinku kaksi kopallista. Harvoin niitä löytyy yhden tai kaksi. Niin, lampaankäävästä saa tosi hyvän kasvisruoka-aterian, kun teet niin, että vedät ne viipaleiksi lampaankäävät ja paistat ne pannulla. Voit leivittää ne, jos haluat, kananmunassa korppujauhossa. Mutta voit paistaa ne muutenkin. Ja sit vähän maitokastiketta kaveriksi, niin siinä on tosi hyvä. Tää on ihan suoraa. Mäntyluoro koululla oli myynnissä. Ja Citroenin Jussi sanoi, että siellä on semmoinen kiipeilytelinen tuo, kun tän yritettiin hakea jotakin lapsille, jotakin muutakin kuin pelkästään tuo keinu. Sieltä se ostettiin, sit käytiin purkamassa minä ja Simo ja Raimo. Täältä tuotiin se tänne ja sitten kaivettiin monttu ja pystytettiin se tähän. Ja sitten on tää kota ja tuo sisäpuolella keittiöremonttiin, tuo ruokalattia ja sitten tarvitsisi invaluiska tuohon vielä tehdä ja mitä muut, onko siellä vielä tässä? Ulko-ovi. Ulko-ovi tulee uusi, joo. Tää on se Karhuseura, se liiderihanke. Sen mukaan sieltä on sitä rahoitusta. Saadaan lapsille jotakin vähän savustuspaikkaa. Ja miksi ei ole aikuisille? Ai, miksi ei ole aikuisille? Niin. Eihän se kelvannu kenellekään. Sehän ei kelvannu siellä. Se suuli. Tai se oli itse asiassa Heinolan sahan puutavaravarasto, missä se uilastui auto. Ja se ei kelvannu sieltä kenellekään. Sitä oli käynyt aika moni kattomaan. Se oli niin paha. Sitten se vielä rikottiin lopuksi, kun me isäni tehnyt siitä kaupa. Sillä ei ollut mitään, millä se olisi ottanut sen mukaan. Ja kun se tuli sitä pari viikkoa päästä hakemaan, niin sit siitä oli vielä varmuuden vuoksi löyty lasitrikki ja lamputrikki ja kaikki mitä oli ehjää, niin oli vielä rikottu. Aivan. Salama tuolta ylhäältä alas asti iskenyt ja silloiset 15-vuotiaat pojat nyt tässä katsomaan tänne, kun säleitä lenteli. Ja... Mutta se ei tämä männy elämää sitten haitannut. Ja nyt tosiaan, kun tämä on näin jyhkeä ja komia, niin lähtenyt puuhamieksi hakemaan tälle Lampikyläyhdistyksen kanssa luonnonmuistomerkki rauhoitusta ja Metsähallitus on tähän suostunut myöntyvästi ja lähettää sieltä sitten luvan, että saa rauhoittaa ja sen jälkeen sitten kunnalta ajetaan rauhoitus ja samalla kerätään tarinoita ja juttuja ja kaikkia mitä ihmisillä tulee tästä Lampin männystä mieleen. Saanko sanoa yhtään kuin vanha tämä on? No, semmoinen muistikuva on, että 70-luvulla isäni ja Erkki ja Ruohosa Antti olisi kairannut tämän ja sanonut, että se oli semmoinen 170-180 vuotta, he muistaa silloin. Ja sitten mitä mä oon näyttänyt kuvia erilaisille metsäihmisille, niin sanoo, kaikki sanoo, että yli 200 vuotta reilusti. Että 200 sanottiin jollain sitten varmaan päälle. Että Satakunnan kanssa haki tarinoita puista ja kaikista, niin päästiin myös sit Satakunnan kansaa. Lampin mänty pääsi sinne juttuun ja oli kyllä yksi komeimmista puista siellä. Ja toivotaan nyt vielä syksyllä, kun saadaan se rauhoitus virallistettua, niin silloin niin saataisiin silloinkin juttu sitten Vuoteisväylää ja Satakunnan kansaa. Ja siitä kun julistetaan ja saadaan sitten plakaatti vielä virallinen siihen. Kiviä on siihen maanviljelijä heitellyt puu ympärille ja kerännyt pois pelloilta. Ja ajateltiin, että ne kivet vois komistaa rauhoitettua mäntyä tuossa ympärillä. Ja laitetaan ne siihen sitten, niin saadaan vielä nätin näköinen ympäristöstäkin.